Jatkokertomus Metsämökki, osa 6. Grimmin veljesten satu, kuvat Bettina Stietengrun, Steiner taideseminaari, osuuskunta Siris kustantamo, lukija Hannele-Maretta Huida. Hetken päästä kukko ja kana painoivat jo päänsä siiven alle ja kirjava lehmä tihrutteli silmiänsä. Tyttö kysyi, emmekö käy jo levolle? Kanakulta, kukkokulta, lehmäkulta, kirjavainen, mitenkä siis vastataan? Eläimet vastasivat, puks. Itse söit ja syötit ukon, muistit lehmän, kanan, kukon. Hyvän yön saat siitä varmaan, ahkera saa palkan armaan. Tyttö nousi portaat ylös, pöyhi tyynyn ja laittoi puhtaat pellava lakanat. Kun kaikki oli kunnossa, ukko tuli, meni levolle toiseen sänkyyn ja hänen valkoinen partansa ulottui jalkopäähän asti.